Tervetuloa Hämeenkyrö TV:n pariin. Tällä kertaa puhutaan talousarviosta. Antero Hanius, miltä näyttää talousarvion laadintatilanne tällä hetkellä? No kyllä sen kaikki varmaan arvaa, että ei se helpolta tänäkään syksynä näytä. Meillä hallitus päätti nyt viime maanantaina talousarvio-ohjauksesta ja se on oikeastaan lyhyesti ja ytimekkäästi se, että kunnan yhteinen menokatto on 55 miljoonaa euroa. Ja se on oikeastaan sama taso, tai ei oikeastaan yhtään enempää kuin tämän vuoden talousarvion taso. Kyllä kaikki varmaan ymmärtää sen, että tässä tilanteessa, missä Hämeenkyrössä nyt tuossa paikallisessa YT-tilanteessa ollaan, niin ei nyt yksinkertaisesti verotuloissa tai valtionosuuksissa ole jakovaraa. Eli käytännössä meidän on kuitenkin pyrittävä selviämään ensi vuodestakin tämän vuoden kokoisilla määrärahoilla. Ja ensi vuosi ja seuraava vuosi tulee olemaan myös tärkeitä vuosia siinä mielessä, että näiden vuosien tasapaino tulee vaikuttamaan myös sitten pitkälti vielä siinä uudessa maakuntauudistuksessa, joka 2 vuoden päästä alkaa. Eli nyt jos koskaan kannattaa vielä kaikki voitava täällä paikallisesti tehdä. Miten tämän vuoden rahat voivat riittää ensi vuonna? Se on hyvä kysymys. 55 miljoonaa on kuitenkin paljon rahaa. Ja jos me mahdollistettaisiin jonkun verran lisää rahaa, niin puhutaan kuitenkin vain jostain 1–2 miljoonasta. Se on kuitenkin pienempi asia kuin se, kuinka tehokkaasti me osataan se 55 miljoonaa käyttää. Ja nyt ensi vuosi, 2017, se on meidän kunnan historiassa hyvin ratkaiseva ja erilainen vuosi kuin koskaan ennen. Meillä on nyt aivan erilainen palveluvarustus, aivan erilaiset toimipisteet. On tullut paljon muuttojakin. Parhaillaankin tehdään vielä muuttoja toimipisteiden välillä. Me tehdään nyt talousarvio ihan erilaiseen rakenteeseen. Nyt on hyvin suuri mahdollisuus siihen, että me päästään pois sellaisesta hajanaisesta, kalliista rakenteesta, mitä meillä on aikaisemmin ollut. Ja nyt tehdään ihan uudenlaiseen talouteen tätä, niin sen takia meillä on paljon mahdollisuuksia siinä, miten fiksusti me osataan se 55 miljoonaa käyttää, vaikka yhtään lisää rahaa ei olisikaan. Eli tämä vanhoista toimintatavoista ja vanhoista rakenteista poispääsy on sellainen mahdollisuus, mitä meillä ei ole koskaan ennen ollut. Ja tämä ehkä avaa mun mielestäni niitä mahdollisuuksia, että nyt jos koskaan vielä näitä mahdollisuuksia on käytettävissä. Miten Hämeenkyrö pärjää Pirkanmaalla? Siinä on myös mielestäni enemmän mahdollisuuksia kuin koskaan. Hämeenkyrö on viimeiset 20–30 vuotta niukasti asukasluvultaan kasvanut, mutta on niitä harvoja kuntia, jotka Pirkanmaalla kuitenkin ovat kasvaneet. Me on pystytty tekemään tämä semmoisenakin aikana, jolloin meidän palveluvarustus ei ole ollut kovin hyvä ja se on ollut vanhentunut ja jo monin osin huonokuntoinen. Nyt jos koskaan meillä on historiallinen mahdollisuus olla entistä houkuttelevampi ja vetovoimaisempi, kun me ollaan saatu nämä silta kuntoon ja päiväkoteja kuntoon, jäteveden ja verkosto tulottuu jo taajaman ulkopuolelle ja lukemattomia monia muita. Täällä terveydenhuollon kiinteistöissä on myöskin puitteet paremmassa kunnossa kuin koskaan ennen. Nyt jos koskaan on mahdollisuus saada sitä kasvua aikaiseksi. Ja tässä taloudessa täytyy nyt nähdä se, että pelkästään menojen säästäminen ei tätä tilannetta meillä ratkaise, vaan aivan yhtä tärkeää on se, saadaanko me tulopohjaa vahvistettua, ja se tarkoittaa uusia kuntalaisia, uusia veronmaksajia. Tätä kaikkea meidän koko organisaatio pystyy tekemään tuomalla näitä uusia mahdollisuuksia esiin. Se ei ole kovin hämeenkyröläinen toimintatapa, mutta se on sitä, mitä nyt tarvittaisiin, että oikeasti näytetään, että hei, meillä ei tarvi homekouluista tai päiväkodeista kärsiä. Meillä pääsee palveluiden pariin paljon nopeammin kuin isoissa kaupungeissa. Nyt jos koskaan myös tuloihin kannattaisi kiinnittää huomiota, niin silloin me varmistetaan asemamme tässä Pirkanmaalla, mikä on hyvin tiukkaa kuntakilpailua ja varmasti jatkossakin. Minkälaista panostusta odotat henkilöstöltä?
Hämeenkyrön henkilöstö on tehnyt erittäin hyvää kehittämistyötä ja sillä on ihan konkreettiset taloudelliset vaikutukset jo osoitettu olevan. Me on vuodesta 2013 alkaen oikeastaan lähes kokonaan jo pystytty pysäyttämään menokasvu. Mutta sitä ei vielä kannata tuudittautua, että homma olisi jotenkin tehty. Kuten tässä sanoin, niin nyt meillä siirrytään ensi vuoden osalta jo kokonaan ihan uudenlaiseen palvelurakenteeseen, ihan uudenlaisiin toimipisteratkaisuihin. Ja monta uudistusta on nyt vielä tehtävissä. Nyt jos koskaan on vielä mahdollisuus näyttää niitä käytännön kehittämistoimia, joilla taloudellisuutta voidaan lisätä ja toimintaa tehostaa, koska meidän on näistä vanhoista entisistä rutiineista ja rakenteista mahdollisuus nyt päästä aivan uudenlaiseen toimintaan. Nyt jos koskaan näitä mahdollisuuksia on. Ja tämä toiminnan tehostaminen ei ole vain menojen leikkaamista. Usein se ajatellaan vaan niin, että leikataan niitä menoja, mutta se on yhtä lailla myöskin lisääntyvien kustannusten torjuntaa tai kuntalaisten hyvinvoinnin lisäämistä, oli se sitten työttömyyttä tai jotain muuta. Kaikkien tämmöisen torjuntaan yhä laajemmin tämän organisaation täytyisi pystyä. Ja myös sitä, mitä tuossa viittasin, niin sen kasvun mahdollistamista. Kunnan maine syntyy enemmän teoilla, ei ne noilla seinillä ja kauniilla rakennuksilla synny, ne syntyy ihmisten teoilla. Eli sen takia se, mitä tämä organisaatio oikeasti tekee ja saa aikaa, niin kantaa sitä mainetta paljon paremmin kuin mitkään markkinointitoimet. Et siinä mielessä henkilöstöllä on paljon erilaisia mahdollisuuksia vielä. Ja kutsunkin nyt kaikkia tosiaan toteuttamaan erilaisia ihan käytännön nopeita kokeiluita, missä huomataan, että hei, tämä asia sujuukin paremmin kuin tähän mennessä. Se säästää työaikaa tai tekee asian sujuvammaksi. Ne on kaikki kustannussäästöjä. Tämän kaltaisia asioita nyt rohkeasti vaan toteuttamaan ja näyttämään, että tämä me saatiin korjattua, tämä toimii nyt paremmin kuin aikaisemmin. Mitä laajemmalle tämä toiminta nyt saadaan, niin sitä enemmän käytännön hyötyä tähän talousarviotyöhön ja näihin vuoden viimeisiin kuukausiin saadaan aikaiseksi. Eli nyt jos koskaan, vaikka paljon on tehty tähänkin mennessä, niin paljon on vielä mahdollisuuksia edessä. Ja ei muuta kuin rohkeasti mukaan ja näyttämään sitä, että hei, tämä me saatiin myöskin korjattua. Silloin tämän kunnan maine kantaa paljon pidemmälle kuin se, että me tuijotetaan vain näitä talousarviolukuja.